Tämä video tulee olemaan vähän erilainen, niin kuin varmaan tuosta otsikosta jo näitkin, mutta tosiaan tämä on ajaton viesti, täysin ajaton viesti, eli vähän erilainen kuin normaalisti, kun huomaan, että mun normiviestit on kuitenkin ehkä vähän silleen sidottu sit kuitenkin johonkin aikaan. Tai kun kuulostelen aina sen hetkisiä energioita, mutta tämä on tämmöinen valitse kivi kautta valitse pakka tulkinta. Eli saat valita yhden näistä intuitiivisesti ja sitten mennä siihen kohtaan videota, missä alkaa sen tietyn pakan tulkinta. Eli mä oon nostanut kaikille näille 3 kivelle omia kortteja, en ole vielä katsonut yhtäkään niistä, eli en tiedä yhtään mitä siellä on. Ja jäsenpuolella saat jatkoa näihin kaikkiin 3 pakkaan. Mä oon nostanut vielä meidän omasta täältä pakasta sitten vielä jäsenpuolelle lisätietoa siitä tietystä viestistä. Mutta kivet tosiaan on semmoiset kuin tämmönen vaaleanpunainen. Mä en nyt muista näitä nimiä, pahoittelut. Pitäisi ehkä muistaa, mutta tää on ehkä niin kuin etenkin sydänchakralle. Eli jos se kutsuu, niin valitse se ykköspakka. Sitten on solar plexus chakralle tämmönen aivan ihana keltainen läpikuultava kivi. Eli kakkospakka. Ja sitten 3 on tämmönen vihreä kivi. Tääkin ehkä sydänchakralle ja niin, useammalle chakralle kuitenkin ehkä. Ei tarvitse näitä chakroja tähän yhdistää, mutta mä vaan nyt sanoin, mitä tuli mieleen noista chakroista näihin kiviin liittyen, mutta tää on sitten 3. pakka. Voit hetken aikaa vaikka pysäyttää videon hetkeksi ja miettiä, että minkä pakan tai minkä kiven haluat, mikä resonoi eniten tällä hetkellä ja sitten aloitetaan. Mutta okei, mennään tähän pakkaan 1. Eli jos valitsit tämän, niin tervetuloa, tää on sun tulkinta. Mä oon nostanut tänne jo kortteja ja käydään nyt läpi. Mä käyn täältä niin kuin, minkä mä nostin ihan ensimmäisenä, niin oikeassa järjestyksessä käyn nää läpi, miten nostinkin. Tää on jännä, kun mä en ole koskaan aiemmin tehnyt tämmöistä tulkintaa, niin tää on nyt uusi tai ensimmäinen kerta, kun tämmöistä kokeilen, niin katsotaan miten menee. Mut sieltä on noussut tosiaan kommunikaatio. Ja kun mä kuulostelen ihan ensiksi, ennen kuin mennään edes tähän korttiin, niin kun mä kuulostelen tätä pakkaa, tätä kiveä, heti nousee viestinä, että joku ei ole nyt niin kuin ihan täysin linjassa. Tulee viestinä, että joku on rikottu, joku asia. Joo. Jotain semmoista, mikä ei ole täysin linjassa, mikä ei ole täysin puhdasta, nousee myös viesti. On jotain, mitä täytyy nyt niin kuin tasapainottaa. Ja se voi liittyä johonkin sun sydämen asioihin, johonkin ihmissuhteisiin. Saan heti semmoisen viestin. Joo, tässä on semmoinen vähän jopa ehkä epätoivoinen energia. Semmoinen, että kaipaisi jotain ulospääsyä jostain tilanteesta, mikä on kesken, minkä sä tiedät ehkä olevan päättynyt, mutta se on vielä fyysisesti kesken. No sitten täällä tosiaan nousi tää kommunikaatio. Eli pahoittelut muuten näistä mun kynsilakoista, nämä on ihan hirveän näköiset, täytyy ottaa ne pois. Jos jotain siis häiritsee, niin ymmärrän. Kommunikaatio. Joo, toikin oli viesti, kun mä kerroin näistä kynsilakoista just tässä tulkinnassa on se, että ne on hirveän näköiset, täytyy ottaa ne pois. Sä haluat eroon jostain tilanteesta ja siinä avainasemassa on tämä kommunikaatio. Nyt on aika oikeasti kommunikoida suoraan, täysin suoraan, ilman mitään filttereitä, mutta kuitenkin tietenkin rakentavasti ja ystävällisesti, tai niin ystävällisesti kuin sä voit sen tehdä, mutta nyt täytyy kommunikoida.
Ja sä et voi enää paeta sitä. Ja sen kommunikaation myötä sä pääset sinne sun tulokseen, minne sä haluat, eli voisin jopa melkein sanoa suoraan, että sinne sun uuteen alkuun, siihen puhtaaseen pöytään, siihen, että se mikä on rikottu, niin se myöskin jää sinne menneisyyteen. Totta kai sä käsittelet niitä asioita itseksesi, mutta sä kuitenkin päästät siitä irti ja pääset tänne, missä se kuu oikeasti pääsee loistamaan. Se sun koko feminiini energia, kaikki sussa pääsee oikeasti loistamaan täydellä potentiaalilla. Koska nyt mitä mä saan viestinä on se, että se on hiljennetty, joka liittyy myös tähän kommunikaatioon. Eli sua on yritetty myös tämän niin kuin tilanteen tai tämän suhteen tai tämän jonkun ihan mikä ikinä se onkaan, niin yritetty ehkä niin kuin sun kommunikaatiota jotenkin hiljentää, sun ääntä hiljentää. Mutta se päättyy, kun sä uskallat vaan päästää irti ja kun sä uskallat olla itse suora ja oikeasti seistä sun omilla jaloillasi, puhua totuutta tälle toiselle, mikä ikinä tilanne onkaan. Seuraavana tää tuli viime viikollakin breakthrough, ja salamat. Ja tässä viestissä mä nytten saan, tää ei ole ehkä samanlainen kuin silloin viime viestissä, kun mä puhuin tästä kortista. Nyt nousee ihan erilainen energia tähän korttiin, eli se voi saada aikaan semmoisen niin kuin jopa kaaoksen tai semmoisen tietynlaisen tosi sähköisen energian. Mutta näiden salamointien myötä sä pääset sinne breakthrough, eli sinne, mikä tää nyt on, just sinne, minne sä haluat, se uusi alku, eli se läpimurto, se, että sä oikeasti murrat sen vanhan kaavan lopullisesti pois. 21 saattaa olla, tai numero 3, 2+1 saattaa olla myöskin merkityksellinen tähän kohtaan. Sitten täältä nousi, ai vitsi, en mä kestä. Miten nouskaan just nämä kortit tähän? Seuraavana oli tullut numero 8, eli vahvuus, voima. Kyllä, se vaatii sulta itseluottamusta, se vaatii sulta voimaa, jotta sä pystyt nousemaan sieltä, jotta sä pystyt tekemään ne tarvittavat askeleet, ottaa ne tarvittavat askeleet sinne, minne sä oikeasti kuulut. Koska tämä tilanne, mä sain viestin siitä, että tämä tilanne ei ole sulle hyväksi, tämä ei tee sulle hyvää pidemmän päälle, joten uskalla ottaa se askel. Ja se vaatii sitä, että sä oot oikeasti vahva. Mutta sussa asuu se vahvuus. Se asuu sussa. Ja seuraavana oli tullut rakkauden enkeli. Niinpä. Ja se yhdistää tähän kiveen tosi vahvasti. Mä huomaan, että mulla jotenkin ei meinaa sanat, pää meinaa lyödä vähän tyhjää jollain tapaa. Niin ehkä sullakin lyö vähän tyhjää nyt sen kanssa, että miten sä pääsisit takaisin tähän energiaan. Miten sä pääsisit takaisin tähän rakkauden enkelin energiaan siihen, että sä kaikesta huolimatta löytäisit sen rakkauden sieltä sun sydämestä. Mutta mä uskon, että tämän vahvuuden ja voiman myötä se kyllä tulee löytymään. Koska viimeisenä korttina tälle viestille oli noussut tämä mies, joka pitelee sydäntään. Eli on tulossa sen myötä, kun se läpimurto koittaa, niin sä tulet kohtaamaan sen, joka oikeasti näkee sut, kenet sä oikeasti ansaitset. Se tulee väistämättä. Sä tulet saamaan sen, kenet sä ansaitset. Ja tuolla ulkona mä katsoin tuonne hetken, kun tuossa on toi ikkuna, niin just käveli joku mies ohi. Kyllä. Tää tulee, kun sä vaan uskallat. Eli tämän viestin pointtina on nyt se, että me kerrotaan vielä. On joku tilanne, missä sä et oo tyytyväinen. Joku tilanne, missä joku asia on rikottu. Sä haluat ulos. Ja kommunikaatio on siinä tärkeässä asemassa, jotta sä pääset eteenpäin, jotta sä pääset. Se vaatii kyllä sen, että sä käyt läpi jonkun ehkä vähän vaikeamman hetken, vaikeampia keskusteluita, sellaista sähköisyyttä, semmoista se tilanne ei välttämättä ole helppo. Mulla tulee nyt semmoinen viesti, että se tilanne ei välttämättä ole helppo, mutta sun kuuluu päästää tästä asiasta irti. Koska siellä on jo joku odottamassa sua.
siellä on jo joku, kunhan sä vaan vapautat sen energian, missä sä nyt oot, jotta sä pääset tähän, jotta tää voi edes tulla sua vastaan tai sua kohti. Niin se on nyt tärkeä. Ja jäsenvideolla mennään vielä pidemmälle. Tosiaan on vielä 2 korttia nostamatta tälle, jotka vielä tarkentaa tätä viestiä ja antaa jonkun semmoisen, että mihin nyt kannattaisi keskittyä kaikista eniten. Niin kato jäsenvideo, jos et sitä vielä, tai jos haluat siis vahvistusta vielä enemmän. Hirveätä kun sanat. Joo, tässä nyt sanat jotenkin menee ihan lukkoon, tai mun pää on ihan jotenkin lukossa. Eli ehkä myös semmoista niin kuin ylimpien chakrojen tasapainotusta nyt tähän kohtaan. Myöskin mahdottomista, mutta sitä, että myöskin aktivointia. Joo, nyt tulee viesti aktivoidu, liiku. Niin. Koska sun päällä on nyt vähän tyhjää siinä, että miten sun kuuluisi toimia. Ja jäsenvideolla mä toivon, että siihen tulee joku selkiytys vielä. Mutta kiitos, eka tulkinta oli tässä. Ja sitten siirrytään toiseen pakkaan, eli se oli tää solar plexus. Tämä kivi, jos valitsit siis tämän, niin tervetuloa, tää on sun tulkinta. Ja äskenkin tuossa ykköstulkinnassa mä vähän, ennen kuin menin kortteihin, niin vähän kattelin tätä kiveä, tunnustelin sen energioita tässä hetkessä ja sitä, että mitä tästä nousee. Tästä nousee semmoinen kutkuttava fiilis. Ja kun tästä näkee läpi tästä kivestä jonkin verran, jollain tavalla, niin nousee viestinä se, että sut on riisuttu henkisesti ja sä odotat jotain, joku kutkuttava fiilis. Perhosii vatsassa jopa. Semmoinen olo tulee tähän näin. Mennään taas ihan järjestyksessä. Jep. Kutkuttava fiilis heti ensimmäisenä täältä tulikin. Page of Cups. Kyllä. Sulla on semmoinen olo, että sä oot valmis nyt johonkin uuteen. Sä oot valmis... Sä oot hirveästi kuvitellut semmoista, että mitä sä voisit saada ja mitä sä ehkä haluat elämältä ja etenkin ihmissuhteilta. Ja kuka sinä olet versus ne ihmiset. Tai että kun sä oot tämmönen ihminen ja kun sä oot linjautunut tämmöiseen versioon itsestäsi, kuka sä tänään oot, niin mitä kaikkea se voisikaan sulle tuoda. Niin sulla on se sulla on tässä niin kuin nyt pinnalla. Sä tosi paljon pohdit sitä, että edes pohdi vaan unelmoit kaikesta siitä, mitä sä voit saada. Ja sä oot tosi auki, niin kuin emotionaalisesti auki. Ja myöskin sun feminiinienergia on alkanut aktivoitua. Tää on toinen chakra, eli toi sakraalichakra, sun luovuus, sun seksuaalienergia, sun feminiininen energia on alkanut aktivoitua. Ja se on mahdollistanut myös sen, että sä kykenet ylipäätään unelmoimaan. Wow, seuraavana. Mutta joku vielä pitää sua tässä energiassa, eli kahlittuna. Saattaa olla joku tilanne, joku ajatusmalli, joku uskomus, mikä siellä vielä alitajuisesti sua pidättelee. Että sä et ehkä ihan täysin vielä usko tähän, mitä sulle voisi olla mahdollista. Mutta koska sun feminiinienergia on koko ajan avautumassa, niin sä alat myöskin hiljalleen purkaa näitä kahleita, mitä tässä, missä sä oot ollut jo pitkään. Tuntuu, että tää on ehkä semmonen jakso, mikä on nyt päättymässä. Ja jotta se voi päättyä se jakso, niin sun täytyy olla myös itse varma. Solar plexuksen energiaa, itsevarmuutta, sitä voimaa, sitä aurinkoa. Ole rohkea, ota se ensimmäinen askel. Sut vaaditaan nyt jotain ihan aktiivisesti sinulta,
jotta sä voit vetää puoleen sitä, mistä sä unelmoit just nyt. Eli mikä ikinä se askel onkaan, niin ota se. Tää on nyt vahvistus. Jos sä oot miettinyt mitä tahansa niin kun askelta, että pitäisikö vai eikö pitäisi, tai uskallanko vai enkö uskalla, niin tää on vahvistus sulle, että kyllä, tee se. Mutta samaan aikaan muista maadottua, muista, tai ei niinkään maadottua, vaan muista pitää yhteys siihen sun henkisyyteen, hiljentyä sen äärelle, mitä sä oikeasti haluat. Koska voi olla, että sä ehkä tiedät, tai luulet tietäväsi, mitä sä haluat, mutta tää on niinku se, että virittäydyt sille, mitä sä oikeasti haluat tässä kohtaa. Etkä anna itsesi mennä semmoiselle sivuraiteille, jos sä ehkä kävit aikaisemmin, mutta jotka ei enää sua millään tavalla niin kuin kutsu oikeasti. Koska fakta on se, että sä oot luonut itsesi uudelleen. Niin kuin Joe Dispenza sanoo. Olet luonut itsesi uudelleen. Ja sen takia sä ansaitset semmoista uutta diversity, eli monimuotoisuus. Niinpä sä ansaitset kaikessa sun elämässä, mikä ikinä tämä asia onkaan, mistä sä unelmoit, niin semmoista monimuotoisuutta. Semmoista, että sä et enää pysty tyytymään siihen semmoiseen yhteen, missä sä olit ennen, vaan sä kaipaat sitä semmoista moniulotteisuutta, tämmöistä, missä niin kuin noi auringon säteet paistaa moneen eri paikkaan, ei vaan yhteen spotlightiin, vaan ne on levinnyt tonne. Numero 16. Ja viimeisenä korttina täällä oli noussut tää tuuli, numero 44, liike. On sun aika lähteä liikkeelle ja sä tunnet sen, sä tiedät sen. Sulla on semmoinen olo, että kaikki on mahdollista. Eli täältä energiasta tänne liikkeeseen. Tää on nyt tärkeä. Tää on ehkä se koko viestin pointti. Sä oot siirtymässä täältä kahleiden tunteesta sinne liikkeeseen, mikä on vapaata, mikä vie sut sinne aurinkoon. Ja tää tapahtuu, koska sä oot luonut itseesi uudelleen jo niin pitkään, että sä vihdoin pääset sinne, mistä sä unelmoit. Ja koska sun feminiinienergias on oikeasti tasapainottumassa, niin paljon sä oot antautumassa sille feminiiniselle itsellesi, niin se myöskin tuo ja vie sua lähemmäs niitä sun unelmia joka päivä. Olipa ihana viesti. Tosiaan jäsenpuolella saat tähän myöskin niin kuin 1- ja 3. tulkintoihin vielä vähän lisätietoa siitä, että okei, mikä juttu, jotain vielä vahvistusta, pari korttia tulee vielä siihen lisäksi, niin katso ihmeessä se. Jos et vielä ole jäsen, niin liity ihmeessä jäseneksi. Mut kiitos, tää oli 2. viesti. Mä otan välissä vähän vettä. No niin, jos valitsit siis tämän vihreän kiven, tämän 3. kiven, niin tää on sun tulkinta. Tervetuloa. Ja tosiaan nostin taas nämä kortit tässä, mutta ennen kuin mennään niihin, niin kuin 2 äskeisenkin tulkinnan kanssa, niin kuulostellaan ensin vähän tämän kiven energioita ja mitä tää haluaa meille sanoa. Okei. On joku totuus, minkä sä tiedät sisimmissäsi. Joku totuus. Mitä muuta? Totuus on tulossa. Myöskin nousee. Totuus, joka ei petä. Okei. Totuus, jolla on silmät. Wow. Okei, totuus, joka on sen, jonka sä tiedät, joka on tulossa, joka ei petä, jolla on silmät. Katsotaan. Ja heti ensimmäisenä korttina. Narri, the fool, 0. Sä oot nyt 0 pisteessä, kyllä. On joku totuus, minkä sä tiedät, mille sä oot täysin
valmis antautumaan. Tai totuus, joka on tulossa, mille sä oot täysin valmis antautumaan. Totuus, joka ei petä. Sen takia sä uskallat lähteä tonne putoamaan, niin kuin toi nainen tuossa putoaa. Totuus, jolla on silmät. Niinpä, silloin kädessä toi tommonen otsachakran eli 3. silmän kristalli. Se on intuitiivinen tieto, tää totuus. On joku intuitiivinen totuus, minkä sulla on tässä tilanteessa, joka mahdollistaa sulle sen, että sä uskallat olla tässä energiassa just nyt, antautuneessa energiassa. Wow. Sitten täältä oli noussut Maljojen 5, mutta väärinpäin. Niinpä. Koska sä oot tässä nytten, se tarkoittaa sitä, että sä et enää oo tuolla semmosessa epätoivon tilassa, missä sä et tiedä, että mihin seuraavaksi menisi, mitä tekis, vaan sä uskallat, koska tää pitkäkin ehkä jakso, saa nyt viestin siitä, on päättymässä tai päättynyt. Semmonen jakso, missä sä et todellakaan ole luottanut. Mut nyt, mikä ikinä se totuus onkaan, niin sä luotat, että se on totta ja se on oikein, sen kuuluu olla just näin. Ja seuraavana luck is on your side, eli onni, onni siis, ei onni vaan toi, nyt taas lyö ihan tyhjää, luck, mäihä, nousee vaan sanana mäihä, on sun puolellasi. Eli jotain niin kuin tosi semmoista odottamatonta ja hyvää on tapahtumassa sen myötä, kun sä oot uskaltanut antautua tälle. Sille totuudelle. Se totuus tuo sut semmosiin, se antaa sulle semmosia niin kuin voittoja, mitä sä et ehkä edes osaa tässä kohtaa odottaa. Wow. Mutta se vaatii kuitenkin sitä, että jonkun on muututtava. Jonkun on vielä muututtava joko sun ajattelussa tai ihan toiminnassa. Sun ympäristössä tulee nyt viesti siitä. Jotain pitää vielä muuttaa, jotta sä voit ottaa sen totuuden täysin vastaan myöskin. Sä ehkä tiedät jo, että mikä tämä asia on, mutta voi olla, että sä et vielä ihan tiedä, että okei, minkä pitää muuttua, mutta se selvii sulle pian. Mä luulen, että tuolla jäsenpuolella tästä selviää vielä enemmän. Katsotaan siitä, että minkä täytyy vielä muuttua. Seuraavana oli noussut toi balance, eli tasapaino, mutta väärinpäin. Eli voi olla, että sä et nyt ole ihan niin kuin, koska tämän jonkun asian on vielä muututtava, niin se tarkoittaa sitä, että sä et ole ihan vielä tasapainossa, mutta sun täytyy vielä tasapainottaa itsesi näin päin, jotta sä pystyt oikeasti linjautumaan täysin tämän totuuden kanssa. Jonkun täytyy vielä muuttua, päättyä, tapahtua. Joku asia. Koska sä oot nyt niinku uuden maailman äärellä. Sä oot täysin uuden maailman äärellä. Nämä 2 korttia yhdessä todellakin kuvastaa sitä. Sä oot uuden maailman äärellä niin kuin 100%. Ja tätä ei voi, mä saan viestiä, että tätä ei voi estää myöskään. Mutta se, että miten sä pääset tänne uuteen maailmaan, niin on tosi vahvasti riippuvainen myös siitä, just, että mistä sä päästät vielä irti, minkä asian sä vielä muutat. Tai uskallatko muuttaa, niin se on ehkä nyt se avain tässä. Ja sitten nousi vielä 5. chakra, eli kurkkusakra. Jotta sä voit tehdä sen jonkun muutoksen, se vaatii sulta myöskin kurkkusakran vahvaa tasapainoa, eli sitä, että sä oikeasti puhut sun omaa totuutta. Ensinnäkin kuulet sun oman totuuden, mutta myöskin puhut sun omaa totuutta. Puhut sitä totuutta, mikä on tossa.
Se ei riitä, että sulla on kädessä toi kristalli, vaan sun täytyy myös puhua ja tuoda ulos se sun totuus. Ja nyt tulee viesti siitä, että sun täytyy jotain oikeasti tehdä itse. Sä et voi vaan jäädä odottelemaan. Se joku muutos on tehtävä, jotta sä pääset eteenpäin. Ja mennään tähän vielä tarkemmin tosiaan jäsenvideolla, että mikä muutos ja mitä tää tarkoittaa. Joo. Tää oli hauska tehdä, joten siis kiitos. Tää oli viimeinen, tää oli tää 3. tulkinta. Nämä oli vähän semmosia ehkä tiivistetympiä, mutta tää oli tämmönen kokeilu. Kerro ihmeessä, jos tämmönen tulkinta resonoi. Nämä on vähän erilaisia ja mä huomaan, että mä en ehkä ole ihan täysin sillä maaperällä, missä mä niin kuin koen olevani täysin mukavuusalueellani. Mutta voisin tehdä näitä jatkossakin lisää, jos tämmöiset kiinnostelee. Mut joo, nähdään tosiaan jäsenpuolella huomenna. Mä tuun jatkamaan siis näitä kaikkia viestejä vielä jonkun verran pidemmälle noiden omien näiden orakkelikorttien kautta. Mutta ei muuta kuin ihanaa päivää sulle ja nähdään seuraavassa videossa. Ja tosiaan kommentoi, että millainen tää oli. Oliko tää ihan farssi vai oliko tää ihan jees? Tuliko se semmoinen olo, että okei, tää viesti oli mulle, jos valitsit näistä jonkun yhden vaan. Toki voit valita useammankin, mutta ehkä tarkoituksena tässä kohtaa on valita vaan se yksi. Mut joo, kiitos paljon kun katsoit tän. Ja katsotaan, teenkö näitä vielä lisää. Vähän ehkä riippuu vastaanotosta, että teenkö just näitä lisää, koska pakko sanoa, että tää ei ole kyllä ehkä ihan se mun niin kun, kaikista se, missä mä loistan parhaimmillani. Mutta tää oli hauska kokeilu. Ihanaa päivää ja nähdään tosiaan siellä jäsenpuolella. Moi moi!